Tervetuloa. Tämä on Random Pelailu ja eka jakso. Ja nyt ollaan Minecraftin parissa, eli minun oma maailmani. Nyt näytetään mitä minulla on. Minulla on tässä näin jotakin kamaa, timanttihakku levutettu. Ei oikein mikään hyvä levutus. Nyt mennään sinne mun päätaloon, missä mä oon kaikki ajat. Jos mä oon no en ihan kaikki ajat. Jos mä keräilen sitä puuta ja muuta. Ja minulla on kaverikin tässä. Moi. Minun kaverikin on tässä kanavalla mukana. Joo. Tämä on mun tämmönen farmi-juttu, kun on kasvanut, se työntää ne irti. Mä oon nyt aika hiljaa varmaan, koska mä keskityn toiseen peliin. Sitten mulla on täällä vähän kamaa. Kaikkia kamoja minulla. Sitten tämä on kyllä minun paikkani, joten kun kartti lähti alas juoksentelee, kun se ei osaa tulla ikinä alas mikään. Mun siis ylös takaisin. Pitää varmaankin mennä nyt hakemaan. Sori, että tässä tuli nyt aluksi tylsä, kun kartti lähti pakoon. Olkoon nyt siltä tavalla. Tästä mä löysin ne laavat. Ja timantitkin mä löysin täältä. No mä rupesin löytää enemmän timantteja. Ei kun menoa. Tämä on nyt mun tietä. Mun maailmaa. Ai niin, kun esitteleekö nyt siellä sun yksin pelimaailma vai tai seiviä? Yksin pelimaailmaani. Ok. Sitten tässä on mun koira Maalit, keksin nyt on mun nimeä. Sitten Iida, Pete, Sanna, Netherpotti. No, sitten täällä on tämmöstäkin tavaraa. Tämmöstä tavaraa. Eiköhän tämä video ollut tässä. Seuraava video parissa sitten. Minä kuittaan ja kiitän, että saatiin, että katsoitte videoita, niin videoita niin, ja myös kaverini videoita. Sitten kun nyt tulee. Kuole! Ei kun ei mitään No niin. mitään videota. Joo, moi.